Mä oon Sonja Miettinen ja toimin Kehitysvammaliitossa tutkijana. Voisin sen verran itsestäni vielä kertoa, että mun tausta on yhteiskuntatieteissä, eli mulla on tohtorin tutkinto yhteiskuntatieteissä, ja sieltä se tulee se näkökulma aika pitkälle sitten asioihin, ja sen mun tohtorin tutkinnon jälkeen olen ehtinyt aika monipuolisesti tutkimaan erilaisia kehitysvammaisten ihmisten yhteiskunnalliseen asemaan ja elämään ja palvelujärjestelmään liittyviä kysymyksiä. Lähdetään liikkeelle ihan siitä, että miksi tämä aihe on tärkeä. No, aihe on tärkeä sen takia, että yhteiskuntaan osallistuminen vaatii nykyisin yhä enemmän kykyä hyödyntää sähköisiä medioita. Eli tutkijat on alkaneet puhua jopa ihan digitaalisesta kansalaisuudesta. Ja tällä digitaalisella kansalaisuudella on sellainen ikävä kääntöpuoli, että jos henkilöllä ei ole kykyä hyödyntää sähköisiä medioita, niin silloin hän on vaarassa syrjäytyä. Tällä tavalla digitalisaatio, niin sen on nähty tuottavan yhteiskuntaan myös uudenlaisia jakoja. Ja näihin jakoihin viitataan tutkimuksessa tämmöisellä käsitteellä kuin digitaalinen kuilu, englanniksi digital divide. Ja tämä digitaalinen kuilu, se muodostuu kahdella tavalla. Eli jos ajatellaan osallistumista tällaiseen digitalisoituvaan yhteiskuntaan, niin tietysti meillä täytyy olla asianmukaiset laitteet ja yhteydet, ja sitten niitä pitäisi osata myös käyttää. Eli digitaalinen kuilu tarkoittaa a. ihmisten välisiä eroja laitteiden ja internetyhteyden saatavuudessa, ja b. ihmisten välisiä eroja digitaalisessa osaamisessa. Vammaiset ihmiset on yksi väestöryhmä, joka on vaarassa syrjäytyä digitalisoituvassa yhteiskunnassa, ei toki ainoa, mutta tässä tänään keskitytään nyt sitten vammaisiin ihmisiin ja erityisesti kehitysvammaisiin nuoriin ja nuoriin aikuisiin. Ja Suomessakin, jos katsotaan nyt ensin vaikka ihan tätä internetyhteyden saatavuutta, niin Suomessakin on tutkitusti tämmöinen tilanne, että vammaisväestöllä on harvemmin internetyhteys kotonaan kuin valtaväestöllä. Eli vuonna 2017 tehdyssä tutkimuksessa kävi ilmi, että suomalaisista ei-vammaisista henkilöistä, niin heillä 88% on internetyhteys kotonaan, mutta vammaisilla suomalaisilla niin sama luku tai vastaava prosentti on vain 61%. Eli edelleen on olemassa eroja tässä internetyhteyden saatavuudessa vammaisten ja valtaväestön välillä. Nämä erot on tosin viime vuosina kaventuneet. Mutta sitten meillä on tämä toinenkin ongelma, eli nämä erot tässä digiosaamisessa. Näistäkin tarvitaan tietoa. Ihan ensimmäiseksi täytyy nyt tietysti määritellä, että mitä kaikkea tähän digiosaamiseen kuuluu. Ja tällöin voidaan käyttää myös tämmöistä termiä kuin tieto- ja viestintäteknologian lukutaito, eli digital literacy. Ja tällä on nähty 5 eri ulottuvuutta. Eli tässä on ensinnäkin ihan tämä digitaalisten teknologioiden käyttötaito, eli se, että osaa käyttää erilaisia laitteita ja ohjelmia. Mutta sen lisäksi siihen lukutaitoon tarvitaan vielä muutakin. Eli esimerkiksi kykyä ymmärtää digitaalisen ympäristön monimuotoisuutta medioineen ja erilaisine palveluineen. Ja pitäisi olla myös kyky rakentaa tietoa ja toimia hypertekstiympäristössä ja hakea tietoa ja arvioida sitä, sen tiedon luotettavuutta. Eli kysymys on aika moniulotteisesta asiasta, ja tämmöinen moniulotteinen määritelmä TVT-lukutaidosta mulla oli lähtökohtana, kun lähdin tekemään tätä selvitystä, jota tässä tulen nyt sitten tarkemmin esittelemään. Eli tein tämän selvityksen opikkeelle. Opike halusi tietää, että millainen
TVT-lukutaito on kehitysvammaisilla opintonsa päättävillä ammatillisen erityisopetuksen opiskelijoilla. Ja haluttiin tietoa erityisesti lievemmin kehitysvammaisten opiskelijoiden taidoista. Ja päädyttiin sitten, että tässä selvityksessä menetelmänä on kirjallisuuskatsaus. Eli kirjallisuuskatsaus on sellainen menetelmä, jonka avulla voidaan selvittää, että mitä jostakin tietystä aiheesta jo tiedetään. Ja tavoitteena ei ole vaan, että etsitään niitä tutkimuksia siitä aiheesta ja sitten luetellaan, että millaisia tuloksia mistäkin tutkimuksesta on saatu, vaan ideana olisi myös niin kuin koota ne tutkimustulokset yhteen, vertailla niitä ja tehdä semmoinen niin kuin synteesi, muodostaa semmoinen kokonaiskuva siitä tiedosta. Eli siihen pyrin tässä selvityksessä. Ja Opike toivoi, että tähän selvitykseen tulisi mahdollisimman tuoretta tutkimusta, koska tämä TVT-lukutaito on asia, joka muuttuu koko ajan ajassa, koska teknologia kehittyy ja opetusmenetelmät kehittyy, niin siinä mielessä on niin kuin hyvä keskittyä siihen kaikista tuoreimpaan tutkimukseen, joka mahdollisimman hyvin kuvaa nyt sitten tätä nykytilannetta. Tähän selvitykseen tuli vain tutkimuksia, jotka on julkaistu vuonna 2014 tai sen jälkeen. Eli tällä tavalla vain tuoreinta tutkimusta tuli tähän selvitykseen mukaan. Ja etsin näitä tutkimuksia sit eri paikoista. Eli ensinnäkin tein artikkelihakuja tuolta Helsingin yliopiston kirjaston artikkelitietokannasta, mikä on hyvin laaja tietokanta. Siellä on paljon erilaisia kansainvälisiä tieteellisiä lehtiä. No sitten suomenkielisiä tutkimuksia etsin Finna-tietokannasta. Tein myös Google Scholarissa vielä hakuja ja sillä tavalla varmistin, että olisiko vielä jotakin sellaisia tutkimuksia, jotka ei näihin tietokantoihin kuulu, jotka voisi sitten sitä kautta löytyä. Ja mulla kokeilin myös monilla eri hakusanoilla tehdä näitä hakuja. Eli suomeksi mä käytin tämmöisiä hakusanoja kuin tieto- ja viestintäteknologian taidot, ICT, digitaalinen teknologia ja ihan yleisesti vaan internet. Ja sitten siihen yhdistettynä kehitysvammaiset, erityisoppilaat tai erityisen tuen opiskelijat tai ammatillinen erityisopetus. Ja englanniksi vastaavasti käytin taas semmoisia termejä kuin digital literacy, ICT skills, ICT literacy ja ICT. Ja niihin yhdistettynä sitten joku näistä, intellectual disability tai learning disability, mikä on se brittien käyttämä termi kehitysvammaisista ihmisistä, tai sitten special education. Nämä haut tuotti paljon osumia, ja niistä piti sitten vielä karsia pois ne, jotka ei ollut tämän selvityksen kannalta relevantteja, eli tietysti poistin ensin sieltä kaikki, mitkä oli tehty ennen vuotta 2014. Sitten siellä tuli tutkimuksia, jotka kyllä liittyi jollain tavalla tieto- ja viestintäteknologiaan, mutta se fokus ei ollut siinä lukutaidossa, vaan esimerkiksi TVT:n käytön vaikutuksissa, niin ne karsin pois. Ja sitten karsin sellaiset tutkimukset pois, joissa nämä osallistujat, jossa osallistujien enemmistö oli muita kuin kehitysvammaisia, alle 30-vuotiaita nuoria tai nuoria aikuisia. Ja tällaisen hakuprosessin päätteeksi niin mulla oli sitten jäljellä 6 artikkelia, jotka on tässä taulukoitu. Eli tässä näkyy näiden tutkimusten tarkat viitetiedot. Siellä on yksi kotimainen tutkimus ja muut on sitten kansainvälisiä tutkimuksia. Ja tämä, nyt kun mä jatkossa puhun tästä kirjallisuuskatsauksen aineistosta, niin tämä on niin kuin se, nämä 6 tutkimusta on nyt se aineisto, mistä mä tulen nyt sitten jatkossa puhumaan. Ja sitten jos vielä katsotaan vähän tarkemmin näitä tutkimuksia, niiden aiheita ja menetelmiä ja osallistujia, niin tässä olen taulukoinut näitä tutkimuksia tällä tavalla. Eli tästä voidaan esimerkiksi nähdä, että siellä on käytetty hyvin monenlaisia tutkimusmenetelmiä. Siellä on
esimerkiksi hyvin laajoja kyselyjä tehty. Sitten parissa tutkimuksessa on tehty ihan tällaisia TVT-taitoihin liittyviä testejä. Sitten siellä on tällaisia vaikuttavuusarviointeja, missä on tehty joku koulutusinterventio ja sitten arvioitu sen vaikutuksia. Sitten siellä on joukossa yksi tapaustutkimus myös. Tapaustutkimuksessahan ideana on, ei ole niinkään se, että saadaan mahdollisimman paljon niitä osallistujia, vaan pikemminkin se, että niitä osallistujia on vähän, mutta pyritään sitten pureutumaan mahdollisimman syvälle sinne näiden osallistujien tilanteisiin. Eli aika kivasti nämä mielestäni täydentää toisiaan nämä aineiston tutkimukset, että siellä on hyvin erityyppisiä menetelmiä käytetty. Ja tästä päästään sitten seuraavaksi katsomaan tarkemmin, että mitä tuloksia näistä tutkimuksista on tullut, mutta ehkä tässä vaiheessa voisin kysäistä tuolta meidän tuottajalta Paulalta, että onko tullut jotakin kysymyksiä jo tässä vaiheessa, mitkä kannattaisi ottaa käydä läpi. Täällä kommentoidaan, että tutkimuksia on yllättävän vähän ja oletko yllättynyt tästä määrästä? Hyvä havainto. Se on ihan totta, että tämä tutkimusten määrä ei ole kauhean suuri. Mutta olinko yllättynyt tästä, niin mä en odottanut itse, että en odottanutkaan löytäväni kauheasti tutkimusta tästä aiheesta, koska kun tiedän, että tai kun se mun kokemus on, että kehitysvammaiset ihmiset on aika marginaalinen ryhmä tutkimuskentälläkin ja sitten sekin, että mistä aiheesta nämä tutkijat, jotka sitten tekee kehitysvammaisiin liittyvää ihmistieteellistä tutkimusta, niin ne aiheet on vähän muita kuin just nämä TVT-taidot. Eli siinä mielessä niin en odottanut edes löytäväni kovin paljon just tästä aiheesta tutkimusta. Ja siihen nähden mä olin jopa niin kuin positiivisesti yllättynyt, että löysin nämä kuusi, että kuitenkin sentään kuusi tutkimusta, tämmöistä ihan tasokasta tutkimusta löytyi juuri tästä aiheesta. Ja sitten se, että nämä on niin kuin tehty eri maissa ja tässä on ollut niin kuin eri tutkimusryhmät on tehneet näitä tutkimuksia ja silti saaneet niin kuin hyvin samansuuntaisia ja toisiaan täydentäviä tuloksia, niin se oli mun mielestä se oli niin kuin myös semmoinen positiivinen yllätys, että semmoista niin kuin ristiriitaisuuksia ei kauheasti sitten näissä ollut. Eli okei, niitä tutkimuksia on vähän, mutta ne kyllä niin kuin täydentää toinen toisiaan. Ja tämäkin niin kuin aineisto on mun mielestä siinä mielessä ihan niin kuin, miten sen sanoisi, niin kuin, siellä tulee ihan varten otettavia tuloksia. Ja ainakin on niin kuin, ehkä semmoista ajatella, että se on ainakin niin kuin hyvä alku tämän aiheen tutkimukselle, jos ei muuta. Täällä todetaan, että kohdemaiden perusteella taulukosta nousee esiin Espanja ja sitten täällä kysytään, että sattumaako vain? Että mitä vastaat tähän, Sonja? Jotenkin toi Espanja oli mullekin semmoinen yllätys, että yllättäen niin kuin Espanjassa on tehty tosi paljon tähän liittyen. Ja mä en tiedä niin kuin mistä johtuu, että siellä on ilmeisesti nyt tämmöinen tutkimusryhmä, joka on niin kuin oikein lähtenyt perehtymään tähän ja tähän aiheeseen ja tästä tehnyt niin kuin laadukasta kansainvälistä tutkimusta. Sillä tavalla tietysti Espanja voi tuntua vähän kaukaiselta niin kuin tältä meidän Suomen näkökulmasta, mutta jos katsoo näitä osallistujia, niin siellä nimenomaan nämä tutkimukset, niissä oli mukana niin kuin ammatillisen erityisopetuksen opiskelijoita, joilla oli jo aiempaakin kokemusta TVT-teknologiasta, eli sillä tavalla, vaikka ne on tehty Espanjassa, joka on hyvin toisen tyyppinen maa kuin Suomi, niin kuitenkin ne on meidänkin näkökulmasta ihan relevanttia ne tulokset. Mutta sitten mennään katsomaan näitä varsinaisia tuloksia. Eli mä jäsentelin näitä tuloksia tällä tavalla teemottelemalla. Eli täältä nousi selkeästi kolme teemaa näistä tutkimuksista. Käyttötottumukset, osaaminen ja koulutuksen vaikutukset osaamiseen. Eli
nämä teemat risteilee tässä aineistossa. Ja lähdetään liikkeelle näistä käyttötottumuksista. Ja näistä tutkimuksista kävi ilmi, että monet kehitysvammaiset nuoret ja nuoret aikuiset on itse asiassa aika aktiivisia tieto- ja viestintäteknologian käyttäjiä. Eli sitä käytetään aktiivisesti, mutta sitä käytetään kuitenkin yleensä sellaisella tasolla, joka ei edellytä korkeaa digiosaamista. Eli älypuhelin oli eniten käytetty laite ja internetiäkin käytettiin, mutta sitä käytettiin enimmäkseen musiikin kuunteluun, videoiden katseluun, ystävien kanssa chattailuun ja viestien kirjoittamiseen ja lukemiseen. Ja nämä on nyt sellaisia käyttökohteita, jotka tutkimusten mukaan korreloi heikon taitotason kanssa. Eli tarkoittaa sitä, että tämä aktiivinen digiresurssien käyttö ei välttämättä itsessään kuitenkaan tarkoita, että henkilöllä olisi kauhean edistyneet TVT-taidot. Eli niitä voidaan käyttää sellaisella tavalla, joka ei välttämättä ole kauhean hedelmällistä sen digiosaamisen kehittämisen kannalta. Ja nyt näyttäisi siltä, että kehitysvammaiset nuoret ja nuoret aikuiset käyttää tätä TVT:tä just tällä tavalla. Jos mennään tähän seuraavaan teemaan, eli mikä se taitotaso näillä TVT-lukutaidon eri osa-alueilla on? No, nuo tutkimustulokset tuohon aiempaan teemaan liittyen jo ennakoikin tätä, eli vihjaavat valtaväestön huonommasta lukutaidon tasosta. Ja tässä esimerkiksi tämä suomalainen tutkimus, tämä Kaarokaisen ja Muhosen tutkimus, niin siinä hyvin laaja-alaisesti mitattiin Valma-opiskelijoiden TVT-lukutaitoa ja verrattiin sitä sitten perustutkinto-opiskelijoiden taitoihin. Ja tuloksena oli, että kaikilla tutkituilla osa-alueilla se taitotaso oli huonompi. Eli tässä näitä tutkittuja lukutaidon osa-alueita, siis TVT-lukutaidon osa-alueita, oli tiedonhaku, tekstin käsittely, taulukkolaskenta, esitysgrafiikka, kuvan käsittely, informaation jakaminen ja välittäminen sosiaalisissa verkostoissa ja kyky ottaa osaa verkkoyhteisössä tapahtuvaan keskusteluun, laitteiston peruskäyttö, ohjelmistojen ja käyttöjärjestelmien asennus- ja käyttöönotto, tietoverkot, tietoturva, ylläpito ja päivitykset ja verkkojulkaisu. No sitten näissä muissa tutkimuksissa, niin niissä on katsottu tarkemmin jotakin tiettyä TVT-lukutaidon osa-aluetta, kun taas tämä Kaarokainen ja Muhonen katsoi tässä omassa tutkimuksessa hyvin laajasti erilaisia osa-alueita, niin näissä muissa on katsottu tarkemmin jotakin tiettyjä TVT-lukutaidon osa-alueita. Esimerkiksi Salmeron ja kumppanit tutki kehitysvammaisten opiskelijoiden informaatiolukutaitoa. Eli tarkemmin sanottuna ja halusin selvittää, että miten kehitysvammaiset ammatillisen erityisopetuksen opiskelijat arvioi internetin yhteisöllisillä kysymys- ja vastauspalstoilla annettuja suosituksia. Ja tässä oli rakennettu myös tämmöiset verrokkiryhmät, eli tämä yksi ryhmä oli koostu näistä kehitysvammaisista ammatillisen erityisopetuksen opiskelijoista. Sitten toinen ryhmä koostui samanikäisistä, ei-vammaisista opiskelijoista. Ja sitten siellä oli vielä kolmas ryhmä, joka muodostui alakoululaisista, jotka oli siis kronologiselta iältään nuorempia, mutta kielelliseltä iältään samalla tasolla. Eli tällä viitataan siihen, että ne kielelliset valmiudet oli samalla tasolla kuin sitten tällä kehitysvammaisten ryhmällä. Ja tulos oli, että tämä kehitysvammaisten ryhmä, se heidän tapansa arvioida sen informaation luotettavuutta, se poikkesi molemmista näistä verrokkiryhmistä. Eli nyt jos ajatellaan, että millä tavalla meidän kannattaisi lähteä arvioimaan sitä tiedon luotettavuutta, niin meidän kannattaisi ensin kiinnittää huomiota siihen suosituksen antajan statukseen, eli onko kyseessä ihan noviisi vai asiantuntija. Ja sen lisäksi meidän kannattaisi ottaa huomioon se evidenssi, jonka se suosituksen antaja esittää sen oman suosituksensa tueksi. Ja nämä ei-vammaiset opiskelijat osasi tällä tavalla arvioida tätä tiedon luotettavuutta, mutta sen sijaan nämä kehitysvammaiset opiskelijat niin kuin ei ottaneet huomioon kumpaakaan, ei sitä suosituksena tai statusta eikä sitä hänen esittämänsä evidenssiä. Ja heillä oli taipumus arvioida se tieto luotettavaksi ihan riippumatta näistä taustatiedoista. Ja he myös
käyttivät siinä tiedon luotettavuuden arvioinnissa muita lähteitä kuin sitä, mitä he saa, mitä siellä internetissä oli, eli he tukeutuivat niin kuin opettajien ja vanhempien näkemyksiin paljon arvioidessaan sen tiedon luotettavuutta. Eli kun se sitten myös poikkesi tämä luotettavuuden arvioinnin tapa siitä tavasta, jolla alakoululaiset arvioi tiedon luotettavuutta, niin tämä viittaa siihen, että näillä kehitysvammaisilla opiskelijoilla oli tämmöinen ihan oma tapansa arvioida tiedon luotettavuutta. Kun se Oloklin tutkii kehitysvammaisten nuorten aikuisten internetin käyttöä. Ja tässä tutkimuksessa esille nousi erityisesti vaikeudet nettislangin ja netiketin hallinnassa. Eli tässä oli esimerkiksi sellaisia ongelmia, että se Facebookin ystävät ja reaalimaailman ystävät meni niin kuin sekaisin keskenään. Eli niitä ei oikein osattu erottaa niitä toisistaan. Ja tästä seurasi monenlaisia käytännön ongelmia. Eli esimerkiksi yksi henkilö niin osallistui kaikkiin näiden Facebook-kavereidensa järjestämiin juhliin, vaikka ei ollut koskaan tavannut näitä ihmisiä kasvotusten, ja joutui tällä tavalla aika kiusallisiin tilanteisiin, ja mahdollisesti myös, jotka voi mahdollisesti olla aika riskialttiitakin tällaiset tilanteet, että menee tapaa täysin tuntemattomia ihmisiä. Ja sitten toinen taas toimi niin, että hän hyväksyi kaikki kaveripyynnöt, mitä sai. Ja loppujen lopuksi hänellä oli aivan valtava määrä Facebook-kavereita, joita ei lainkaan tuntenut. Hän joutui valitettavasti sitten nettikiusaamisen uhriksi siellä Facebookissa. Eli sai ilkeitä kommentteja omasta toiminnastaan siellä Facebookissa ja ilkeitä kommentteja omasta ulkonäöstään. Mutta hän ei kuitenkaan blokannut näitä kiusaajia, koska hän käsitti, että ne ovat hänen ystäviään. No sitten kolmas luovutti käyttäjätunnuksensa ja salasanansa ystävälleen, ja ikävä kyllä tämä ystävä sitten käytti tämän henkilön tiliä lähettääkseen sopimattomia viestejä kaikille tämän henkilön Facebook-ystäville. Ja vastaavia esimerkkejä tulee kyllä näissä muissakin tutkimuksessa esiin, eli myös esimerkiksi tässä Sinerin ja kumppaneiden tutkimuksessa kävi ilmi, että valtaosa näistä tutkimuksen osallistuneista kehitysvammaisista ammatillisen erityisopetuksen opiskelijoista oli kokenut ongelmia internetissä. Ja nämä ongelmat liittyivät samalla tavalla just tällaisiin epäystävällisiin tai loukkaaviin kommentteihin ja ei-toivottuihin seksuaalisiin kuviin ja videoihin ja ei-toivottuihin iskuyrityksiin ja salasanan kaappaamisiin. Ja tämmöisenä hätkähdyttävänä tietona tässä oli myös, että kun tässä tutkimuksessa haastateltiin myös lähihenkilöitä, niin heistä 39%, eli melkein 40% ei ollut tietoisia ongelmista, joita nämä nuoret oli kohdannut internetissä. Eli aika iso osa oli tietämättömiä siitä, että mitä siellä sitten tapahtuu siellä internetin puolella. Kun puhutaan näistä ongelmista, niin täytyy tietysti korostaa myös samalla, että hyvinkin myönteisiä kokemuksia voi olla. Kaikista huolimatta tämä internet on, ja sosiaalinen media voi olla kehitysvammaiselle nuorille ja nuorille aikuiselle hyvin tärkeä osallistumiskanava. Se tarjoaa mahdollisuuden laajentaa tuttavapiiriä ja pitää yllä reaalimaailman ystävyyssuhteita. Ja sitten jos saa niitä myönteisiä kokemuksia kommunikoinnista näissä yhteisöpalveluissa, niin se voi vahvistaa itsetuntoa. Eli tällä on monta puolta sitten kehitysvammaisten nuorten ja nuorten aikuisten elämässä. No jos tässä vaiheessa palataan vielä siihen määritelmään tieto- ja viestintäteknologian lukutaidosta, minkä tuossa aiemmin esitin, niin ihan kaikista näistä lukutaidon osa-alueista ei löytynyt tuoretta tutkimusta. Eli jos mä nyt mainitsen jotain tämmöisiä TVT-lukutaidon alueita, miltä tällä hakuprosessilla, niin en löytänyt mitään tutkimuksia, niin siellä on esimerkiksi tämä tiedon rakentaminen ja hypertekstiympäristössä toimiminen ja sähköinen asiointi. Eli muun muassa tällaisia aukkoja tässä tutkimustiedossa vielä on, jos ajatellaan ihan tätä lukutaidon, TVT-lukutaidon näitä osa-alueita ja mitkä ne taidot näillä eri osa-alueilla on, niin noista puuttuu vielä uutta tietoa. Niin, eli tässä on nyt tullut kuvailtua näitä
näiden tutkimusten pohjalta näitä vaikeuksia, joita kehitysvammaisilla nuorilla ja nuorilla aikuisilla on tässä TVT:n käytössä. Mutta tämä herättää nyt sitten tietysti sen kysymyksen, että mistä nämä vaikeudet juontuu. Eli onko kyse siitä, että he on kehitysvammaisia? Vai voidaanko ajatella, että kysymys on siitä, että nämä henkilöt vaan ei ole saanut riittävästi tukea ja koulutusta sen TVT:n käyttöön? Ja tähän kysymykseen liittyen tässä aineistossa on kaksi tutkimusta, joissa on tehty tämmöisiä koulutusinterventioita ja sitten katsottu, että miten se koulutus vaikuttaa siihen taitotasoon. Ja tutkimukset tai nämä tulokset on näissä tutkimuksissa samansuuntaisia. Eli jos katsotaan ensin tuota Dedalgon ja kumppaneiden tutkimusta, niin he halusivat selvittää, että vaikuttaako tiedon arviointiin kohdistuva koulutus kehitysvammaisten nuorten kykyyn arvioida internetissä olevaa tietoa. Ei tosiaan, he tarjosivat näille opiskelijoille tällaista koulutusta, jossa heitä opetettiin kiinnittämään huomiota lähteen ominaisuuksiin, kun he arvioivat näiden suositusten luotettavuutta. Ja sitten näitä koulutuksen vaikutuksia arvioitiin sekä heti sen koulutuksen päätyttyä että vielä 3 viikon kuluttua sitten sen koulutuksen päättymisen jälkeen. Eli haluttiin tällä tavalla selvittää myöskin sitä, että miten pysyviä nämä vaikutukset siihen osaamiseen on. Ja molemmilla arviointikerroilla saatiin sellainen tulos, että se osaamistaso oli tässä suhteessa parantunut. Eli tämän tutkimuksen tulokset viittaa siihen, että koulutuksen avulla voidaan saada hyvin pysyviäkin vaikutuksia aikaan siinä digiosaamisen tasossa. No sitten Raghavendra ja kumppanit, heidän tämä koulutusinterventio kohdistui puolestaan sosiaalisen median käyttöön. Ja se interventio toteutettiin niin, että ensin kartoitettiin näiden osallistujien ongelmat sosiaalisen median käytössä, ja sen jälkeen näillä ongelma-alueilla nämä osallistujat asetti itselleen osaamistavoitteet, jonka jälkeen nämä kouluttajat antoivat sitten henkilökohtaista tukea ja neuvontaa näiden tavoitteiden saavuttamisesta. Ja sitten taas arvioitiin sitten ne vaikutukset sen koulutusjakson päätteeksi. Ja tulos oli, että sosiaalisen median käyttötaidot parani kaikilla osallistujilla. Enemmistö osallistujista saavutti kaikki tavoitteensa, ja sitten siellä oli osa, joka saavutti ne tavoitteet jopa ennakoitua paremmin. Eli nämä osallistujat oppi toimimaan itsenäisemmin verkossa. He sai niin kuin uuden tavan kommunikoida ystävien ja perheenjäsenten kanssa sen lisäksi, että he tapasivat myös reaalimaailmassa heitä. Ja sitten he pystyivät tämän somen avulla pitämään yhteyttä tuttuihin, joita heillä ei ollut mahdollisuutta tavata säännöllisesti. Ja sitten he loivat myös aivan uusia tuttavuuksia siellä verkossa. Ja tässä nyt oli sillä tavalla mun mielestä semmoinen kiinnostava sivujuonne tässä interventiossa, että siellä osalle näistä osallistujista niin sitten hankittiin myös tämmöistä avustavaa teknologiaa. Eli, ja myöskin sitten ihan näitä peruslaitteita, että kaikilla osallistujilla ei ollut edes tietokonetta, niin heille hankittiin tietokoneet ja sitten tarpeen mukaan siihen sitten vielä avustavaa teknologiaa. Eli esimerkiksi 5 osallistujalle hankittiin tämmöinen ohjelma, joka muuntaa puheen tekstiksi. Eli he halusi käyttää somea itsenäisesti, mutta heillä oli niin heikko luku- ja kirjoitustaito, että esimerkiksi niin kuin ennustava tekstin syöttö, niin siitä ei ollut riittävästi apua. Että piti hankkia tämmöinen apuohjelma, ja sen avulla he pystyivät sitten käyttämään itsenäisemmin somea. Eli tavallaan tässä tulee hyvin näkyviin se, että tällainen, miten monitahoisesta asiasta on kysymys, kun puhutaan tällaista digiosallisuudesta. Eli myös tämä verkon saavutettavuus on tärkeä asia, ei vaan ne yksilölliset taidot. Eli just se, että miten näitä tilanteita pitää katsoa niin kuin monesta näkökulmasta. Ilmenikö näissä tutkimuksissa kommunikaatiosovellusten käyttöön viittaavia asioita?
Ja sitten tässä todetaan, että toki lievemmin kehitysvammaisille näiden käyttö varmasti vähäisempää. Kysymyksessä tosiaan, tai haluttiin rajata nimenomaan lievemmin kehitysvammaisiin, niin silloin tämä oli niin kuin, tämä tuli vähemmän esille näissä tutkimuksissa, plus sitten se, että kun fokuksena oli nimenomaan nämä taidot, niin silloin ne tosiaan tuli vaan tässä yhdessä tutkimuksessa, minkä tuossa mainitsin, tämä Rakhavenra ja kumppaneiden tutkimus, niin siinä se tuli niin kuin esiin, että tarvittiin myös näitä kommunikaatiosovelluksia, eli tätä niin kuin sovellusta, joka muuttaa puheen tekstiksi. Mutta tästä varmasti näistä aiheista, sit jos lähtisi ihan niin kuin siihen liittyen niin kuin etsimään tutkimusta, niin varmasti uskon, että sitäkin löytyisi. Mutta se niin kuin meni niin kuin tämän selvityksen rajauksen ulkopuolelle. Eli sen takia ei tämän enempää tässä. Seuraava kysymys. Eli täällä kysytään, että tuliko tässä näissä tutkimuksissa esiin, että vaikuttiko näihin lopputuloksiin ja käytön onnistumiseen se, että millainen jokin verkkosivusto tai millaisia ominaisuuksia sillä on. Eli tarkoitetaan, että mikä merkitys on sillä, että se sivusto olisi esimerkiksi mahdollisimman helppokäyttöinen tai selkokielinen. Joo. No sillä on varmasti hyvin paljon merkitystä. Eli silloin kun mä tein näitä kirjallisuushakuja, niin se tuotti se haku kyllä just tähän aiheeseen liittyviä tutkimuksia. Mutta tosiaan nyt kun fokus oli näissä taidoissa, niin omissa taidoissa, yksilöllisissä taidoissa, niin silloin ne rajautui pois. Että tämä on tämmöinen monitahoinen kokonaisuus, missä meillä toisaalta on ne henkilön ne omat taidot, mutta sitten myös tämä verkon saavutettavuus, just niin kuin esimerkiksi helppolukuisuus ja kaikki mahdollisuudet käyttää kaikkia erilaisia laitteistoja, esimerkiksi internetin selailuun. Ja sitten tietysti kolmantena ihan se, että onko kaikilla myös käytössään niitä kaikkia laitteita, mitä he tarvitsevat. Jos ajatellaan tätä digiosallisuutta, niin mä näkisin siinä, että se koostuu kaikista näistä niin kuin, kolmesta tekijästä, eli niistä taidoista, sit saavutettavuudesta ja sitten siitä niin kuin materiaalisesta puolesta siitä, että ne on ne laitteet ja yhteydet, mitä tarvitaan. Tosiaan, niin kuin tuossa todettiin, niin näitä tutkimuksia oli suhteellisen vähän, mutta ne kuitenkin tukee toinen toisiaan. Ja sieltä nyt nousi kolme tämmöistä keskeistä tulosta tästä aineistosta. Eli ensinnäkin tämä, että se TVT-lukutaito on kokonaisuutena heikompi kuin valtaväestöllä. Sitten se, että sitä TVT:tä hyödynnetään yleensä aika rajallisella tavalla. Ja sitten kolmanneksi tämä, että sen koulutuksen kautta sitä digiosaamisen tasoa voidaan parantaa. Eli nämä kolme tämmöistä tulosta, kolme nämä keskeiset tulokset tiivistettynä oli nämä kolme. Sitten näistä jatkotutkimuksen aiheista. Ensinnäkin ajattelisin, että näitä voisi tutkia vielä laajemminkin, näitä eri TVT-lukutaidon osa-alueita. Yksi, mitä itse ajattelisin, mikä olisi kiinnostava tutkimusaihe, niin olisi tämä sähköinen asiointi, koska kun ajatellaan, että miten paljon kaikenlainen asiointi, pankkiasiointi ja kaikenlainen työn hakeminen ja koulutukseen hakeminen, kaikki tapahtuu sähköisesti, niin niitä haasteita ajattelisin, että olisi ihan tärkeä tutkia. Ja sitten ylipäätään, mikä tämä nykytilanne tällä hetkellä Suomessa on. Missä määrin peruskoulun ja toisen asteen erityisopetuksessa hyödynnetään digitaalisia resursseja? Tästä löysin kyllä selvityksen, mutta siinä selvityksessä ei oltu eritelty niin kuin tätä niin kuin yleistä linjaa ja sitten erityisopetusta. Ja joistain tuli vähän niin kuin viitteitä siitä, että se ei välttämättä mene ihan niin kuin samassa tahdissa tämä digitalisaatio siellä yleisellä puolella ja erityispuolella. Niin se olisi minusta hyvä selvittää tämä, että ihan niin kuin sen erityisopetuksen näkökulmasta, että miten paljon siellä hyödynnetään tällä hetkellä digitaalisia resursseja. Mutta sitten muistaen se myöskin, että kun tämä TVT ei ole vain oppimisen väline, vaan myös oppimisen kohde,
niin samalla olisi mun mielestä tärkeää selvittää sitä, että missä määrin sitten erityisopetuksen opiskelijat saa opastusta ja koulutusta TVT:n käyttöön tämän koulutuspolkunsa eri vaiheissa. Niin kuin, että saako he jo peruskoulussa hyvän pohjan ja jatketaanko sitä sitten siellä toisella asteella sitten voida, onko siellä joku pohja, jolle voidaan toisella asteella rakentaa. Miten, tästä ei mun mielestä oikein vielä ole minkäänlaista selvitystä tehty. Mikä olisi kuitenkin nyt, jos ajattelee näidenkin tutkimusten tuloksia, mitä tässä on käyty läpi, niin tämä on tosi tärkeässä roolissa tämä, sen digiosaamisen kannalta nimenomaan tämä opastus ja koulutus. Niin sitä, että miten laajaa se on tällä hetkellä, niin siitä mun mielestä kaivattaisiin lisää tietoa. Haluaisin tuoda just tämän laajemman näkökulman tähän digiosallisuuteen, mistä tuossa jo tulikin näitä kysymyksiä. Eli että tässä niin kuin digikansalaisuudessa niin tämä digiosaaminen se on tosi tärkeä, ihan olennainen ulottuvuus, mutta siinä on niin kuin muitakin tekijöitä, jotka sitten vaikuttaa siihen, niihin yksilön mahdollisuuksiin osallistua digitalisoituvassa yhteiskunnassa. Eli pitäisi huomioida myös nämä saavutettavuuskysymykset ja sitten myös nämä mahdollisuudet laitteiden ja avustavan teknologian hankkimiseen. Eli että jos vaan lähdetään vaan esimerkiksi siitä taitojen kehittämisestä tai niin kuin fokusoidutaan liian rajatusti siihen asiaan, niin se on vähän liian kapea näkökulma, että sitten tämmöisellä, kun otetaan nämä eri tekijät huomioon jokaisen henkilön kohdalla, niin siitä saadaan sitten semmoinen paras tuki siihen sen digiosallisuuden edistämiseen. Jos mä laitan tuosta vielä näkyville omat yhteystiedot, mutta mielelläni kyllä vielä vastaan, jos on kysymyksiä ja kuulen myös kommentteja. Täällä hyvin kommentoitiin, että tuota yleistä TVT-lukutaitokontekstia, että siihen on hankala usein laittaa kaikkia niitä taitoja, mitä kehitysvammaisilla voi olla. Eli tässä tämä opettaja kertoo, että hänen ryhmässään monet opiskelijat osaa esimerkiksi heijastaa Apple TV:n kautta kuvia seinälle ja he muokkaa omaa kommunikaatiosovellustaan ja tekevät videoita, omia piirroksia, ääniä, laittavat kalenterisovelluksiin, tekevät omia e-kirjoja, eli aivan valtavasti tämmöistä niin kuin luovaa toimintaa. Ja vielä hän kommentoi, että näitä taitoja ei monellakaan normiopiskelijalla tai opettajallakaan ole, eli ne on ne semmoiset taidot, jotka ei ehkä ihan siinä TVT-lukutautokontekstissa tule niin esille. Tosi hyvä kommentti, ja se on semmoinen niin kuin, se on niin kuin mun mielestä niin kuin laajempikin kysymys, että monesti kun tutkitaan kehitysvammaisia ihmisiä ja kun puhutaan heistä, niin se fokus on aina niissä niin kuin, että mitä ei osata niissä niin kuin rajoituksissa. Ja tämä toinen puoli, että jokaisella kehitysvammaisella ihmisellä on kuitenkin monia kykyjä, mitä voi käyttää, niin se niin kuin tahtoo jotenkin aina unohtua. Mutta toki se on, jos ajatellaan tällaista tutkimusta, niin se on kyllä myös vaikea tuoda nämä molemmat puolet esiin, että varsinkin näillä menetelmillä, mitä tässä nyt suurimmassa osassa oli. Vaikka kyllähän se tulee myös vähän täällä niin kuin rivien välissä sitten, että esimerkiksi näissä interventiotutkimuksissa siellä niin kuin, tavallaan se rivien välistä sitten näkyy myöskin se taitavuus. Mutta on toki yksi sellainen aihe, olisi kauhean niin kuin hyvä valottaa myös sitä, että mitä osataan, ei pelkästään sitä, että mitä ei osata. Dialla näkyy myös meidän Tikaksen yhteystiedot. Sitten on myös Tikaksen YouTube-kanavalla julkaistu video. Eli siinä videossa esitellään näitä TVT-taitojen opettamista ja oppimista oikeastaan kahdesta eri näkökulmasta, eli siellä on lapset ja nuoret ja sitten on ikäihmiset. Vähän mietitään, että miten tämä selkokieli ja TVT sopii yhteen ja millainen matka se tietokoneen käyttäminen voikaan olla. Nyt kiitoksia kaikille ja oikein hyvää kevättä ja alkavaa kesää ja pitäkää huolta toisistanne ja ennen kaikkea itsestänne.